siis. Mikis vaikka jotain eläimiä. Otetaan nyt rettiin jotain kivaa. Täällä on. Sitten tie. Niin, mennään vähän sinne. Kuulkaas. Eikö tuolla kiilu? Noniin. Eikö onko siellä liikettä? Kuusien alla. On aina se kuumottavin paikka. Et. Sammuta lampuja, tulkaa varaattelee. Jos haluatte. Sitten kumminkin tulee vaan joku kissa ja sitten mä peästyn ihan huolella ja lähden huutaan pakoon. Se olisi vähän nolo. Ui, siellä meni! No niin ja hei, täällä siis mä oon tämmösellä repäysipaikalla ja ajattelin vähän tehdä parkour-ennätyksen. Nimittäin tuossa on tän koko mäen korkein kohta ja tää korkea mäki, mutta tuolla on se korkein kohta. Mä parkouran sinne niin nopea kuin pystyn, että sitten mä oon vähän niinku voittaja. No niin, lähtee! Sairaan nopeen parkour! Ai vitsi jäkälä! Se oli... Se oli siis... Täällä ollaan ja... Eiku tuolla vielä se... Täällä on vielä se korkein. Täällä sitten antaa varmaan muutama 10 metriä korkeita kuin vuori, kun katsoo tonne järvelle. Ja tosiaan täällä on, niin tässä videossa aion kuvaa tosiaan pääaihe on kuvan kakkoshaasteen siitä. Ja kakkososan siitä haasteesta, mikä tuli siinä mun mökkihaastevideossa, että pimeässä metsässä vähän yöllä, mutta tällä kertaa vähän pimeämmässä ja ehkä enemmän sellaisessa metsässä, missä on enemmän eläimiä. Tällä kertaa voi tulla vähän jännempää, niin tää oli vaan semmonen intro. Tämmöisellä seudulla tosiaan mulla mökki on. Aika upeita. Aika saamaan upeita täällä. Että. Joo. Nähdään sitten. Hei hei! No niin, ja nyt mä lähden tälle pikkuselle metsäreissulle. Katsotaan, että näkyykö mitään jännää. Okei, täällä on tämmöstä. Eli ideana, että me menemme ensin vähän tonne tuonne. Onko eläimiä näkyvistössä? Hyi vitsi. Mutta joo. Miten näen? Mikä vähän tarpomaan. Onko täällä mitään? Kiinnostavaa. Tuolla on mökki tuolla takana. Sinne jäi. Itse asiassa. Mäkis vaikka jotain eläimiä. Täällä on kaikkea laista, mutta... Oh. Tää on skeeri. Tämä on törkeä skeeri. Pimeä metsä. Mikä sen pelottavampaa? Mutta jää. Tosiaan tänä kertana tubeen tulee vähän toinen osa tästä ja
Mä oon nyt täällä vauhti päällä. Täällä syvällä mettässä. Tämmönen kiva rauhoitettu yö. Otetaan nyt etsiä jotain kivaa. Tässä on kasvimaa. Toivottavasti tässä kamerassa vaan näkyy tässä jotain. Eikä akku lopu taaskaan. Toivottavasti rikkoutunut kasvimaa. Siellä. Täällä ei kyllä mitään eläimiä, niin lähetäs tänne. Täällä. Sitten tie. Niin mennään vähän sinne. Kuulkaas. Mikä tuolla kiilu? Ne on siellä jotain. Okei. Okay. Täällä on kyllä tietysti vähän näitä mökkien valoja. Mikä tekee tässä vähän enemmän. Kun mä tuon tämmösen järeen kepin mukaan. Okei. Okay. En oo eksyksessä. Siinä on mun mökin tommonen sivurakennus. Vitsi nyt on kyllä turvallinen olo. Voin tää keppi kädessä. Nimittäin tää voi ihan oikeesti olla jotain susia tai ilveksiä. Tai nää. Siitä. Mennään vähän tänne. Tässä on tie. Tässä. Jos näkyy. Okei. Okay. Voi tulla autoja ihan oikeesti. Mä en huijaa, mutta kyllä lähestyykö auto. Ei todennäköisesti. Tässä. Jos vois tehdä. Pitäis koottaa, että kun eläin tulee. Ei kun luulin, mä kuulin jotain liikettä. Se oli mun pipo. Oh no. No joo. Mennään tänne tiereen. Siinä on ihan vaan mökki. Vähän kyllä pilaa pelottavan tunnelman. Tässä jäätä, niin voi liukustua. Mutta ei. Ei, ei. Mennään tänne. Tässä on tuttu ja turvallinen sammalkivi. Jonka päällä varmasti on mukavaa ja turvallista. Oho. Onko ketään kotona? Tää on tosiaan mun mummin omistavaa metsäaluetta. Noniin. Eikö onko siellä liikettä? Onko siellä näin? Okei, jos mä haluan nähdä jotain, pitää olla ihan hiljaa. Aivan hiljaa. Pitäisikö mä lähteä tonne? Eikö tässä muuta? Eikö tässä muu auta? Kerranko tämmösen haasteen vielä? Täysin tää on siis toinen. Vietä sieltä. Lähdetään tarpomaan. Tarpomaan, tarpomaan. Metsässä tarpomaan. Okei, tää on vähän, tässä tulee vähän ASMR ehkä kumaan. Tälleen. Tää on hyvin kirkas lamppu. Ainakin näkee eteensä. No tännepä. Sit kumminkin tulee vaan joku kissa ja mä peastun ihan huolella ja lähden huutaan pakoon. Se olisi vähän olo. Mutta tää on ihan vaan luonto. Mitä on varmaan mitään pelottavaa. Tällei. Sit päätän joku kettu tulla niskaan. Tai mitä? Mitä? Okay, pidä vaan. Mä oon keskellä vähän niinku... Miten tässä olis? Viistä aluetta. Mä oon vähän tänne... Joka miehen oikeus... sallii. Tässä on kyllä kaadettu vähän puuta. Ei oo ihan niin ryteikköä tässä. Tässä hommassa. Mutta...
Kuusi metriä. Nyt on kuumottavaa, mutta... Olen valmiina taisteluun. Olen valmiina taisteluun. Tosiaan... Täällä on kivasti vähän lunta. Ei tuolla Etelä-Suomessa ole oikeastaan yhtään tää talven näkynyt. Ai että, okei, tähän vika simmeä tie, että tähän vika kriipi metsäsukellus. Tää on hyvä lamppu jo. Mitä? Eiku. Mä näen vaan mielikuvitusloukkaan, kun kuvittelee niinku omia, kun täällä näkee kaikenlaisia juttuja. Kuusien alla on aina se kuumottavin paikka. Tai mäntyjen. Tämmönen. Juu, siellä. Jää. Kuule liikettä. No joo. Se aina kun mä suhun täältä lampun, niin vilahtaa ohi semmosia epämiellyttäviä näkymiä. Tässä vaiheessa kopsahti koko askel siellä. Mikä kuulisi? Tää on semmoista kulmaa. Mutta nyt se on vähän niin syrmiin tänne kielelle. Ja otan tää lampu pois. Sitten saattaa epä joku eläin tulla. Paitsi onko siinä järkeä, josta GoPro ei tällä sitten näe kovin hyvin ruudusta, niin varautukaa siihen. Se oli pelottava kokemus. Siis mulle vaikka saattaa näyttää ihan leimille tuon kameran kautta, mutta se oli oikeasti kuumottavaa. Sitten kun ei tiedä, mitä voi tulla. No hieno siluetti. Tämä on... Kävelää vähän matkaa tänne. Siitä mä menen mettään. Ei oo mitään siinä. Mistä vaan? Tänne päin. Noni. Nyt. Se on muuten lampu, ja tulkaa varaattelemaan, perkele, jos haluatte. Olisikin tää käpukka tässä. Valmiina taisteluun. No joo, ei. Näkee ja kuulee täällä. Kuvittelee. Nyt se metsä on pimeämmällä. Tästä ei näe mitään, mutta voin tehdä tämmösen ASMR. Eli siellä se metsä on. Ei näe mitään pelottavaa. Ei mitään erikoista. Mutta kuuluu jotain hiljaista hiiviskelyä. Ehkä täällä on joku. No niin, ihan sama. Enää vaan takas tänne. Joo. Vika on kerran tuonne mökkipihalle. Käydään. Vähän tutumpi seutu, mutta silti nyt ei ikään, niin saattaa tulla jännittävää. Ja nyt pitää olla hiljainen kuin hiiri. Eläinystään. Tää on kumminkin sen verran landeilla. Sen verran landeilla tää paikka, että saattaa ollakin jotain. Kuten sanottu. Tässä on pallista. Vai onko? Varmaan on. Helppo leskitiukosta. Onko täällä? Tätään. No niin.
vanha tuttu palsta. Ja vähän toi muovi tossakin, mä ajattelin tossa vajassa. Vitsi, kun tää on lumen pitää mauskua. Ui, tähti taivas. Ui vitsi, mikä tähti taivas. Aivan pyrkeen kaus. Wow. Oh. Noin. Ajaa, no onks tässä nyt? Eiks tää? Vitsi, ruusupuski. Tää on mulla pitkä. Chillistä. Täällä. Mitä näkyy? Mitä löytyy? Onko mikään edessä? Ei ole tähän mennessä vielä pelastunut kertaa. Kohta pitää. Ei kuulu jonkun äänen. Kohta pitää lähteä. Oh, ui, oh, vitsi. Ui, siellä meni! Ui vitsi, siellä meni joku. Joku nuvertaa. Tosi. Oi vitsi, oi! Saamari! Tässä! Niin. Että mitä siis tuossa tapahtui tuossa äsken, oli vähän kummallista, kun aluksi mä olin ihan silleen, ja jopa ihmeellistä, kun aluksi mä olin silleen niin kuin ihan luopumassa toivosta ja ihan luovuttamasta, ei taaskaan tullut mitään kiinnostavaa tai niin kuin jännittävää materiaalia tälle videolle. Ja olin jo palaamassa sinne mökille ihan rauhallisin mielin, mutta sitten yhtäkkiä törmäsin siihen, mitä niin kuin lähdin siinä karkuun ja tosiaan sitä saadaan niin kuin nähdä vähän huonosti ehkä sen, kun tuntuu, kun, siis todellakin, kun se oli ihan pelkkää mustaa, niin ette voinut nähdä sitä, niin kuin minkä mä kohtasin ja jo, niin kuin, jopa vaikka kuin paljon valaisis efekteillä ja zoomais, niin ei oikein näy muuta kuin ehkä pikkasia ääriviivoja tässä, mutta mitä mä oikeasti näin, mitä te ette nähnyt, millä pelästyin, oli todennäköisesti, niin mä näin joku, ja se vasta siellä oli pimeätä, se oli tosi niin kuin nopea hetki, missä mä reagoin. Mä näin ihan, kun mun otsalampua edessä, mä konkreettisesti näin, ja mä olin ihan varma, mä näin mun edessä jonkun semmoisen hahmon, ja se oli ihan näytti ihan joltain nisäkkäältä, ja tosiaan jälkeenpäin aloin miettiä, että siinä aluksi pelkäsin, kun juoksin, että se on joku susi, joka tulee ajahtaamaan. Se näytti jo ihan sudelta ensisilmäyksellä. Mutta sitten myöhemmin vähän mulle kerrottiin, että sillä alueella liikkuu paljon myös eniten kettuja, niin se oli todennäköisimmin kettu. Mutta voi olla kumminkin hyvin todennäköisesti joku nisäkäs se oli, ilveskettu susi tai joku ihan muu. Ei voi koskaan oikein varmasti tietää, kun ei siitä jää oikein mitään todisteita, mutta kumminkin se oli hyvä, että semmoinen sattui tekemään sitä videosta heti paljon kiinnostavaa. Juu, ja kiitos paljon katsomisesta, ja jos tykkäsitte tosiaan, niin voitte tilata kanavan, ja näin, jatketaan seuraaviin viikkoihin ja uusiin hauskoihin videoihin.